Tervetuloa uuden videon pari. Vaikka lunta sataa, niin nyt lähdetään bussilla Ouluun asentamaan koukkupajalle koukku. Ja käydään moikkaamassa Keskikorven Mikaa, nauhoittaa podcastia ja katsotaan mitä kaikkea tällä videolla tehdään. Mutta koukku tulee ja näette Keskikorven talliin. Aloitetaan nyt sitten, kun Pasha lentää maantiellä, niin laitetaan lasolia tankki. Ei muuta kuin matkaa. Toivottavasti hirveesti ei tarvitse käyttää pissapoikaa, koska huomasin, että tuoltahan on joku letku irti. Se, voin mä näyttää. Hei. Sehän painaa tonne sitten. No, tie on hyvä, ei muuta kuin kohti Oulubodi. Jaha, sehän painaa pientä AdBlue-hommaakin. Ei vittu. No, katsotaan kuinka meidän käy. No niin, sehän onneksi sammu itsestään. Toki ikävä, että se alkaa nyt itsestänsä ilmoittelemaan, että katsotaan nyt, koska AdBlue-ongelmia tulee. Tiedossahan se on, jossain välissä niitä tulee, mutta nyt se sammu, jotenka nyt ajetaan vaan. Mitä käydä laittaisi tuoretta AdBluuta lisää? Ja ei, se ei ole loppu mittarinkaan mukaan. Huijaako mittari? Mitä käydään laittais nyt? Käydään laittais tavara. No jaha. Mut nyt siellä välähti taulussa, että AdBlue loppu. Niin mäpä tosta APC:ltä hain vähän sen ja tankkaan ne tonne, niin katsotaan jos tää loppuis. Hätähän ei ole tämän näköinen. Jos se meinaa, että siellä ei tavaraa oo, niin nyt siellä on 10 litraa soppaa taas. Vähän se on ikävää, kun se on tuolla sivussa. Mä aina tallilla vedän isommasta sinne, mutta tosiaan mittari näytti, että tavara on ja. Mut sitten sit äsken välähti taulu, että ei oo, niin katsotaan, kohta se selviää. Eihän se ollut kuin tankata. Katsotaan täältä mittari, mitä se sanoo AdBlue. No nollaa se sanoo vielä. No niin, Aki meidän videolla, ACS-videolla näkyikin, manattiin lakkoja, mutta nyt on Swistraxia tullut. Joo, vihdoin ja viime, saadaan ottaa. Sulla täällä riittää näitä kaikkia. Kaikkia perillä löytyy ja kyllä tulossa lisääkin, että nyt saa nopean vaatiin lakkoja. Justi. Pitää ottaa montaa kuukautta jo viimeksi. No ei se mitään, me saadaan kesäksi laitettua. Sä oot sisustanut tätä sun uutta hallia kans näköjään. Vähän no, tuolta... Vähän väriä tuolla. Eikö se oo tuota... Tuo on varmaan sun makuuhuone tuolla ainakin värien perusteella. Siis toi on varmaan justiin sama väri, mitä mä oon käyttänyt tallilla seinässä. Sama koodi. Joo, no, en tiedä. Vasta me hommattiin tämä halli. Ei oo kerennyt vielä sinustaan omaa. Tässä on vähän mattoa on laitettu vanhaa. Oliks tää se, missä on joskus sudittukin? Joo, tässä. Tää oli MP-messuilla. Sutia on tämä vähän sen näköinenkin. Mä aika hyvin keräsin nuo kaikki rikkoutuneet laatat keräsin pois. Oli. Mutta yllättävä, siis vähän sellaisia paskasia jälkiä näkyy, mutta ei muuten hirveä. Kumin jälkiä on ja kyllä tämä meni varmaan ne kymmenkunta laattaa meni hylytyyn, kun oli pojat kopittanut siellä ja jalkatappi tai ohjastanko tai joku. Joku meni läpi siitä, mutta tuota... Kyllä ne tuumasi, että aivan se oli hauska alus, että pitää vielä. Noin ne pojat siinä temusivat pyörillä sen päälle. Noni. Täällä näkyy näitä kaikki eri värejä. Täällä oli keltaista ja ruskeita ja violettiakin on. Joho! On niitä 20 eri väriä. Niin 20 eri väriä löytyy. Joo, pelkästään tuosta. Tästä yhdestä, niin tästä lasista on 20 ja sitten on tietenkin ne muut kuoset päällä. Niitä löytyy. No ei kai siinä, me aletaan kaivamaan pinkkiä ja sinistä ja heitellään niitä bussin kyytiin. Voitais ottaa kaikki pinkit ja siniset, kun ei niitä kellekään muulle mene. Niin kuinka voi olla näin? Lyvän kaikki sun. Kuinka voi? Tässä oli haaste. Haaste. Kuka seuraavana tilaa pinkkiä ja sinistä? Ystäväni OP tuli, kun Aki tarjosi täällä Sandelsia, niin meillä nyt oli kädet täynnä. Niin
OP tuli hommi. Mitä hommaa saat tehdä? Mä saan laittaa tarroja. Oi. Kyllä mä en näistä tarroista maksaa. Mistä oot keksinyt firman nime? Ostin kun ihan kaverita pöytälaatikko firma. Aika paras nimi. Koska mulla tässä näytyy toinen firma laittaa jossain välissä. Kyllä mä näytän, että mikä se toisen firman nimi, niin on aikaa miettiä. Se olis. Näitä te voitte katsoa tosiaan näitä Swistrakseni. Se paras.fi. Mulla meni jonkun aika itse asiassa edes tajuta toi. Mä ekan kerran kun äijä laitteli viestiä, mä mikä se paras Oy sulla nyt oli. Ja sit mä jossain välissä katsoin, kun se oli tossa tekstinä, mä no nyt mä keksin, että mikä se oli. Älä niin helpottaa. No niin, mikä meitä naurat? No se, että mä ihmettelin, miksei täällä pyöri aika, niin laitettiin rekki päälle. No niin, kuukauden päästä nähdään lopputulos. Yes. Pinkki ja sinistä. Separas.fi. Me tultiin OP kanssa hakemaan ketosta ruokaa, niin tää on tuiraani. Täällä oli tällainen nähtävyys. Markoilla toimiva vielä. Pikku se on jäänyt tonne 90-luvun loppupuolelle tää tuira. Mut niinhän tää vähän näyttäisikin. Nyt mennään. Onks tää Oulun paras kebab? On, ja isoin. Täällä on kaksi kebab salaatilla ja pita kebab. Tää painaa ihan törkeesti. No terve! Äijällä oli kyllä paskanen nauru. Mitäs mä otin sieltä se aamupalan, niin... No tästähän. Mä katson, mä syön alkupala ja sit lähden koukkupajalle ja sit jatkan. Näin, päivä alkaa. Mä teen vähän etähommia täällä ja samaan aikaan koukkupajalla asennukset käynnissä ja bussiin tulee koukkuu pikkuhiljaa. Tää on ajan hyötykäyttöä. Missäs ne liudenkuvat ne onkaan? Joo, nyt siinä on kärryssä koukkupajalla Oulussa se. Niin kuin näkyy, laitettiin ja me testattiin jo Lassen kanssa vähän vetää siihen kärryä perään ja aika hienosti toimi. Koukkupaja tosiaan rakensi tämän raudan tänne, kävi mittaamassa, piirsi ja hitsaamalla se tonne ja nyt me otettiin tosta toi meidän alarosteriputki pois. Se laitetaan kahteen osaseen, niin mahtuu toi nousemaan toi luukku tuolta kokonaan. Ja laitetaan kuva tähän, kun kärry oli jo perässä. Elikkä se on just oikealla korkeudella tossa, vaikka meillä on parikin eri korkeutta tossa käytettävänä. Niin tässä se on hyvä alimmassa, niin se menee aika näppärästi siihen sitten tosi suoraan toi kärry. Niin. Ja kaikki toimii ja... Kaikki on viimeisen päälle, niin mikäs tässä? Tässä suuri kiitokset koukkupajalle ja jos sä haluat henkilöautoa koukun, niin ottakaa koukkupajan yhteyttä ja myöskin nämä raskaan kaluston hommat hoituu viimeisen päälle. Nyt taitaa vielä tällä hetkellä olla kevätkamppis. 75 euroa saat alennusta koukuista. Tossa näkyy mainos vieressä, niin se kannattaa. Mut suuret kiitokset koukkupaja Oulun porukalle, todella mukavaa porukkaa ja todellakin sellaista rentoa. Kaffetta sai ja sähköä sai nukkumiseen ja kaikki hoitu siellä. Ilo tehdä tällaista yhteistyökumppaneiden kanssa hommia, niin kyllä kelpaa. Jaha, mä pääsin Mikan pajalle. Onhan täällä jo viime vuonnakin käyty, mut nyt on uusi auto. Ja nyt on paha siiva, Nyt on, tää Mikan mittakaavassa tää on paha nyt. No kun meillä on kaikki kato työkalut ynnä muut varaosat pussit otettu tänne. Mä en tiedä miksi mä edes lasken tätä sulle, kun sä oot nähnyt tää Amerikan kaasua. No ei, mä tiedä. Et sä ollut esittelemässä sitä silloin. Kato, meillä on kuule puskurikin on lähtenyt irti, niin täällä on nää armuja. Oi. Niin mä katsoin, että sulla oli ekoissa testeissä puskuri irti. Pikku se on. Puhelinkaan ei soi hävi yhtään. Jarkko Jylhä soittaa. No niin, vastaa Jarkolle. Sano terveisiä. Kauko sanota terveisiä? Takaisin. Kiitos. Joo, nauhoitellaan Mikan kanssa kästi. Tämähän on todella tyylikäs. Saa Mika tulla kertomaan muutaman sanan tästä pelistä. Ai että. Mä tätä Amerikan karsoa sihailin. Oli todella maukkaan näköinen.
Onhan se. Mutta tämä kromi tekee tässä paljon. Käydäs kattois kiusaamassa, kun täällä on muitakin. Niin. Täällä se tapahtuu, se tuottava työ. Mika tuolla tuhlaa, mutta täällä on nykyään yläkerrassa. Tämä on niin myöhään tulossa tämä video. Onko näin? Tämä on ensi viikon juttu. Ei se mitään. Tämä munkin video voi olla, että tämä tulee vasta sen jälkeen. No niin, se on totta. Äijä painaa nykyään täällä ihan täyspäiväisesti. Kyllä. Video. Montako? 7 kuukautta vai? Ah, niinkin kauan. No niin, hommaa riittää. Kyllä sitä on. Sulla on täällä aika lämmin. Täällä on tosi lämmin. Täällä on liian kuuma. Ei me saa kylmemmäksi tätä. Johtaja, ilmastointi. Hei, tsemppiä kauteen ja videoiden tekemiseen. Kiitos paljon. Mä annoinkin palautetta tuolla Saariselällä, että hienoja videoita. Ne on ainoita, mitä meikäläinen edes katsoo. Ei jaksa katsoa muitten hommia. Mä tulin vaan ihmettelemään tänne, kuinka paljon tätä porukkaa tänne mahtuu sun yläkertaan. Mä en ymmärrä sitä, että... Tuliks nää kaikki kattoo mua siis vaan? Ei näin paljon on yleensä täällä. Muuten yksi on tehnyt kaiken, niin nyt täällä ei ole näin paljon porukkaa. No niin, ei se mitään, me aletaan värkkäämään tähän hommia. Täällä on ne puhut. Jaha, mä tulin tänne vakoilemaan, mitä mun suosikkimies tekeekään. Mä oon pettynyt, ettei täällä sekoile Masa ja Tepi, mutta... Siis onko sulle annettu jotain sihteerihommia nykyään? Mä oon nykyään sihteeri. Oi, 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 oi. Onko se Mika niin kuin armeijassa mulle sanottiin, että oikea mies, oikein se homma? No, mä oon ymmärtänyt vähän väärin. Mä ajattelin kyllä, että se sihteeri voisi olla sellainen nätti tyttöni, mutta tuota niin... Ei mennyt tuota niin kortit aivan täällä tasaan. Ei oikein täsmät kumpikkaan. Kyllä, kyllä. Hei, tuus nyt kertomaan nopeasti jotain. Miksi tällainen? Se on paras. Siinä voi kaikki Jitsetamiehet voi kahtella siinä, että mikä. Itse mä leikkaan. Siinä on taustallakin Jitsetamies. Ai täällä? Ei. Ei, halutaan tehdä vähän erilaista, eli tuota, niin ei mennä ehkä siitä, mikä aita on matali. Ollaan koetettu tätä samaa tuota, niin, reittiä aikaisemminkin ja se ei ole aina toiminut, mutta ei, nyt on kova luotto. Kerrotaan sitä vähän sen verran, että tämä on aika paljon erilainen, eli ainut auto oikeastaan ensi kauillakin DMX:ssäkin ja Suomessakin, eli me ajetaan ihan oikealla suorasuihkulla, eli meillä on Moteki M142 suorasuihku Eku, ja sitten me ajetaan suorasuihkulle ja sitten me ajetaan lisäksi vielä tällä. Eli me saadaan tästä aika paljon hyötyjä. Voi googlettaa kautta kahtoa YouTubesta, että mitä siinä on hyötyjä. Ja me ajetaan tehua. Meillä on 766 heppaa ja 863 vääntyä navalla tässä. Ja moottori on periaatteessa vakio sisuskaluilla täysin. Pikkusen on palotilaa muokattu, käytetty vähän auki sitä. Tarkoitus on laittaa sinne vahvemmat veivit. Niin uskalletaan sitten ottaa vähän enemmän vääntöä vielä sieltä. Ja sitä ei nyt hirveästi silloin penkissä silloin ajettu kyllä paljon. Ja näin, ja kaikki tuntuu pelaavan, mutta sitten rajalla ei ole oikein päästy hirveästi vielä ajaa. Että sittenhän oikein tosi tarkoituksia nähdä, että miten kaikki jäähdytys kaikki toimii, kun päästään tuonne Espanjan aurinkoon, koska täällä tällä hetkellä ajetaan pakkasessa melkein. Niin se jokainen tietää, että silloin ainakin lämmöt ja kaikki toimii hyvin. Sulla on huomenna testipäivä, ja onko 3 astetta luvattu? Joo, suurin piirtein voi olla pikkusen vielä luntakin maassa, että taas perus paskaa semmoista, mutta ei se mitään. Kaikki testit koitetaan, se on meidän viimeinen testi, mitä me kerätään tehdä ennen lähtöä. Hei, me nauhoiteltiin podcasti, joka kuuluu varmaan videon tulon jälkeen viikon päästä, ja sä oot silloin matkalla jo kohti Ruotsia ja Espanjaa. Kyllä, ja siellä sitten mennään, että tämä auto on itse asiassa Suomessa sitten seuraavan kerran sitten Irlannin kisan jälkeen. Toivottavasti sitten, jos se menee ihan paskaksi tai jotakin katastrofaalista tapahtuu, niin sitten voi olla, että tullaan Suomeen, mutta kyllä me luotetaan siihen, että se olisi toivottavasti, että se olisi Irlannissa meillä sen kisan väliin sitten. Hei, tsemppiä Demekkiin ja me nähdään... Tsemppiä sulle SM-kauteen. Kyllä, ja me nähdään jossain. Viimeistään Suomen Demekissä nähdään. Kyllä me varmaan ennen sitäkin nähdään. Me törmällä. No. Tsemppiä. Kiitos. Jaha, Vaasaan pääsin kello. 00:18. Kyllähän se kun 8:00 herää Oulusta, sitten koukuasennus ja tein siinä tosiaan Kivimäen Vesankaa nauhoitetun tallivierailun editoin siellä. Sitten keskikorven luona
2 tuntia 16 minuuttia podcastia ja vielä maalari Pasin näin ja Mikankaakin niinku näitte videolla, niin pikku höpötykset vielä tähän kiinni. Kyllähän se riittää tältä päivältä. Touhukas päivä. Nyt ei muuta kuin pussi chappii ja mietin, että jäänkö mä tänne nukkumaan, mutta pitää mennä kotiin laittaa vähän koneelle latautumaan Juholle matskuja, jotenka ei muuta kuin hyvää yötä ja jatketaan taas huomenna. Mä taas kovasti pohdin, kun pitää alkaa kiillottelemaan vanteet. Täällä on laatuvanteelta tullut Forzat ja Toyot. Kovasti mietin, että missä mä kuvaan videon, kun pitää vähän korrekilla vahailla. Täällä on uutta korreki keräämistä vahaa, niin sitten mä muistin, että mulla on Fatlakin pöytä. Mä ajattelin, että pitääkö tohon vetää korrekin pinnote, että se pysyy puhtaana. Mut se ei toki auta, että jos pöytä on ton näköinen. Mut mä siirsin vaan tosta poikien romut tonne, niin nyt mulle tuli tähän hyvä kuvausalusta. Katsotaan, miltä näyttää. No onhan se nyt ihan Amerikkaa, kun on Valostore heksakonit tossa ja kunnon pöytä, niin nyt vaan aletaan vetää keräämistä uutta vahaa pintaan korrekilta. Tuote, hashtag tuote saatu, hashtag kaupallinen yhteistyö ja mitä näitä on. Korrekki on Kaukonen Kästissä yhteistyössä ja sai vähän aineita, jolla koko kesä tietenkin pestään ja kalusta puhtaan. Me vahataan vielä, tai minä vahaan, on kärry. Testataan, miten se toimii mattapintaa ja noi alaosat todennäköisesti rosterit viedään pinnotukseen. Ja vito ensi viikolla, mä vahaan sen kokonaan. En oo sitten vuoden 2006 varmaan vahannut mitään autoa. Mut nyt vahataan. Tai siis seuraavalla videolla vahataan. Mut hei, mä kuvailen vähän tosta someen matskuun tosta vahasta ja tästä. Niin ei auta, kun alkaa hommia laittaa musa soimaan. No niin, muutama vanne jo. Vahattu. Toi on renkaat tietenkin. Tietenkin. Korrekilta jo on tullut tällainen aivan uusi keraaminen vaha. Tää kyllä levittyy todella helposti. Ei muuta kuin tosta vähän sieneen pyöritellä ja käydä tosta jokainen väli. Olis voinut ostaa vähän vaikka 5,5, niin ei olisi näitä rakoja niin paljon, mitä pitää suojata, mutta auttaa varmasti pesemisessä, kun vetää korreki pintaa. Ja mikäli just sä haluat testata tätä korrekin uutta keräämistä vahaa, niin Kaukonen Kästi-jaksoissa kysellään aina, ketä haluaa testata. Jotenka kuunnelkaa Kaukonen Kästiä ja käykää katsoa sieltä vinkit, mitenkä voit saada testiin keräämisen vahan. Fast and easy on, gloss and shine ja sitten suojaa ja jopa 18 kuukaudeksi. Katsotaan, miltä myöhemmin näyttää ja kuinka paljon helpompi on pestä vanteet aina, kun on kunnon vaha pinnassa. Ei mulla ole koskaan ollut, niin nyt testataan. No niin, nyt on kiillotetut Forzat alla. Laatuvanteeltahan ne tuli ja renkaat Toyot, ne tuli myös sieltä. Aika makee, vähän se huutaisi pientä 40 madallusta. Katsotaas täältä. Mut ET on aika hyvät itse asiassa, kun mä kyselin, että mikä on, mitäkäs tulee hyvin tohon huulelle, niin se on aika lailla sellainen, mikä tällaisessa käyttöautossa. Mut 40 milliä vois madaltaa. Kyllä, sopii tähän. Sori vaan, mä en löytänyt vaahdotinta, niin se on aika paskanen, mutta pestää korrekin aineella, kun mä löydän joskus vaahdottimen. Suuret kiitokset, kun tsiikasit video siinä, se nyt näkyy ja ei muuta kuin seuraavalla videolla sitten me tehdään, tai pojat tekee itse asiassa kärryn sähkö ja tekee sinne vähän närheltä tulleita lisävaloja sinne, äärivaloja ja tehdään pakosarjaan muutoksia, hukkishommia, että päästään testaamaan, niin 12.5. päästään sitten ajamaan ekat testit kilpurilla. Nyt ei muuta kuin kiitos kun seurasit videoa ja meidän verkkokauppa kaukonen66.fi ostamaan tuotteita, niin mehän sitten suditaan ne kaikki rahat savuna ilmaan. Drifting SM-kausi alkaa 24.5. eli meikäläisen syntymäpäivänä Seinäjoen Ideaparkista. Pum!